Maija Pönkä on aivan suurimmoinen opettaja, määrätietoinen, sisukas, sinnikäs ja hän haluaa, että opiskelijat oppivat englantia ja hän on valmis tekemään kaikkensa sen asian eteen. Voin suositella lämpimästi Maija Pönkää jokaiselle, joka haluaa opiskella englantia. Itsestäni voin kertoa, että lukioaikana minä en ymmärtänyt englannista hölkkäsen pöläystä, vaikka opiskelin sitä 3 vuotta. Ja nyt Maija on avannut minulle tien, kuinka ymmärtää englantia. Hän opettaa monella eri tavalla. On kirjallisia tehtäviä kotona. Teemme kirjallisia tehtäviä yhdessä tunnilla. On kuuntelutehtäviä ja on sitten tehtäviä, jotka luen ääneen ja sen jälkeen kerron itse, mitä siinä tehtävässä loppujen lopuksi on tapahtunut. Eli näin Maija harjoituttaa minua puhumaan englantia. Ja parasta Maijassa on se, että Maija on ihana ihminen, aina iloinen, hyvällä päällä ja meidän kemiat menee yksiin. Sen parempaa opettajaa en ikinä tule saamaan. Eikä muuten tarviikaan, koska minä meinaan jatkaa tätä englannin kielen opiskelua niin pitkälle, että mä voin sanoa, että nyt minä osaan kunnolla englantia. Ja minä itse olen motivoitunut ja innostunut ja tämä opiskelu on kivaa, koska mä tykkään, että mulla on aina jotain tekemistä ja sitten kun omat työt antaa myöten ja mulle on tyhjää tilaa, niin sitten mä rupean niinku tutkailemaan englannin kirjaa, mitä siellä sanottiin, kertaamaan sanoja, eli haluan muistaa, mitä on opittu ja pysyä ajan tasalla. Voin suositella lämpimästi Maija Pönkää kaikille, jotka haluavat opiskella englantia. Todella.